Vihaatteko tekin sitä, kun te olette ostamassa kosmetiikkaa ja sitten se myyjä alkaa tuppaamaan teille jotain samples? Siis mitä sä teet näillä? Sä käytät näitä tyyliin pari kertaa ja sen jälkeen ne loppuu ja sit sua vaan ärsyttää se, koska sulle ei sitä tuoteta enempää. Jos joku kaipaa Diorilta almuja, niin muuta sä tulla hakemaan, koska mä en tee noilla paskan vittuakaan. Mä en koskaan vaan kehtaa sanoa niin kosmetiikkamyyjille, että ei kiitos, koska kuka kieltäytyy ilmaisesta kosmetiikasta? No minä. Mut nyt tähän itse aiheeseen. Ootteko te muuten huomanneet, kuinka SuomiTube on tuhonnut termin story time? Siis jengi oikeesti tekee videot, jossa ne on siellä, oh my god, story time! Siis mä lukitsin itseni mun ulko-oven ulkopuolelle 8 tunniksi, siis mulla on kissa, ja siis mun vessan ovi oli kiinni, siis mitä tahansa olisi voinut tapahtua. That's fucking pathetic. Siinä oli teille niinku SuomiTube pähkinän kuoressa. Mut hei, back to me and my tragedy. Siis kuten te otsikosta huomasitte, niin kyllä, mulla on ollut sugar daddy. Mä vaan rakastan sanoa sen tavalla sugar daddy, koska siis sugar daddy on vaan jotenkin lame. Ja vielä ennen kuin mennään tähän videoon, niin mä haluan muistuttaa teistä siitä, että prostituutio ja sugar daddy business on kaksi täysin eri asiaa. Ne on kaksi maailmaa erillään toisista. Know your facts. Plus mä kykenen ojamaan tästä takistaan koko videon ajan, siis tää on ihan vitun kuuma. Ha! Much better. Ja siis kaikkihan lähti liikkeelle siitä, kun mä loin tunnukset sellaiselle Sugar Daddy Dating-sivustolle. Mä loin ne tunnukset oikeastaan läpäällä. Mulla ei ollut niinku mitään kiikarissa sieltä. Mä en ajatellut, että mä löytäisin sieltä ketään. Mä ajattelin, että okay, no mä käyn katsomassa vähän miltä näyttää ja lähden vittuun sieltä sen jälkeen. Mä käytin mun profiilissa ainoastaan sellaisia kuvia, mitkä mulla on jo IG:ssä ja tyyliin sosiaalisessa mediassa muutenkin. Että jos mä jäisin siitä profiilista kiinni ja joku tulisi niinku kohtaamaan mut siitä sillä, että hei, oot sä tässä? Mä voisin olla sillä, että en, joku on catfishannut mua ilmennä se profiili. Koska siis mä en halunnut, kukaan saa tietää, että mä olen se tietenkään. Siis mä ajattelin, että se on tosi nöyryttävää olla tällaisella sivustolla, koska mä en tiennyt, miten se sugar baby ja sugar daddy business toimii vielä silloin. Mulla on myös yksi tuttu, joka practically elää tällä bisneksellä. Sillä kävi vaan onnia, se löyti oman miljonäärinsä Suomesta. Ja let me tell you, Suomessa ei ole kovin monta miljonääriä. Tää sugar daddy dating sivustohan oli siis worldwide, eli siis sieltä löytyi ihan niinku Jenkeistä ja Euroopasta ja vähän niinku kaikkialta niitä miljonäärejä. Ja tää mun oma oli siis Amerikasta. Mä otin koko homman alkuun läpällä, mä juttelin niitä näitä rikkaiden ja ei niin rikkaiden miesten kanssa. Ja siellä lukee siis jengi profiilissaan net worth ja vuositulot, niin sieltä oli tosi helppo löytää ne isot kalat. Mä en itse aloittanut yhtäkään keskustelua siellä yhdenkään miehen kanssa, niin kuin ne muissakaan deittisovelluksissa, koska siis mun ego ei vaan kestä sitä, jos joku ignoraa mua. Tai siis, mä oon 10/10 twinkki, kuka ei haluaisi paaluttaa mua. Tää sugar daddy otti siis muhun yhteyttä sellaisella kuvallisella ja kunnollisella profiililla, että mulla ei ole niin kuin epäilystäkään siitä, että se olisi catfish, ja mä niin kuin uskalsin jutella sen kanssa ihan vakavissanikin. Me juteltiin jonkin aikaa siellä sivustolla, mut sit se chatti vaihtui hyvin nopeasti niinku Facebookin ja Whatsappin puolella, ja siis se mies oli ihan liekeis musta. Wonder why though, koska Suomihan on maailman ruminta kansaa heti Intian jälkeen, mut musta on kyllä ruotsalaisverta, et ehkä se oli se juttu. No anyways, tää mies tahtoi tavata mut niinku ASAP, mikä oli mulle enemmän kuin fine, rahan ahne kuin olen, ja siis tää mies vaikutti jopa ihan decent dateilta. Ennen tällä meidän tapaamista me ei oltu keskustelu niinku mitään raha-asioista, tai muutenkaan siitä, mitä me tehdään meidän tapaamiseen. Mä en tiedä yhtään, haukse mut seksiä, vai haukse mut vaan seuraa, en mitä me tehdään. Mut sit muutama päivä ennen sen lentoa tänne Suomeen, se pyysi multa mun tilinumeroa, ja mä olin sillai, kai mä voin antaa sen, koska mitä se sillä muka tekee. Mä annoin sille mun tilinumeron, ja se siirti mulle siis 1000 euroa. Haluaisi todistaa mulle sen, kuinka tosissaan se on mun kanssa tai jotain, ja se oli mun ihan fine, niin kun kyllä mun ylimääräinen tonni aina kelpaa, niin mä vaan se okei, okay, kiitti. No joo, se hoiti lentolippunsa tänne Suomeen, ja me tavattiin, ja siis tää tapahtui tosi nopeasti, koska me oltiin tässä kohtaa juteltu ehkä pari viikkoa, ja me tavattiin, mikä oli musta tosi weird, koska mä en edes tapaa noin nopeasti niin kuin mun Tinder-deittejä, mutta hän lentää Amerikasta, ja me tavataan 2 viikon sisään. Ei mulla mitään sitä vastaa, se oli itse asiassa ihan kivaa vaihtelua elämää, ja muutenkin se vaikutti tosi jännittävältä, oh my god, mun sugar daddy, sillai, jengi vaan unelma siitä, että niillä olisi tällainen tilanne, mikä mulla oli meneillään. No tää sugar daddy lenti tänne Suomeen, ja se vietti ensimmäisensä yönsä hotellissa yksin, koska se oli tullut tosi myöhään tänne, ja se yöpy camp hotellissa. Niin seuraavan päivän me oltiin sovittu tapaaminen niinku camp hotellin edessä, mikä oli mulle fine just sen takia, koska se on tosi julkinen paikka, ja tällä, että jos se onkin joku sarjamurha, niin mä en saa puukosta keskellä katua sentään. Ja siis kun me tavattiin, niin vittu, mä meinasin saada paska halvauksen, kun mä näin sen ihmisen siis. Se oli ihan vitun upea. Siis sen näköisen ihmisen ei todellakaan kuuluisi maksaa seuralaisestaan. Siis mun olisi pitänyt maksaa sille rahaa sen seurassa. Siis oh my god, siis se oli ihan vitun smoking bod. Mä näin sen vaatteiden läpi sen. Ja siis se oli semmonen ihan semmonen scruffy face. Just semmonen niinku, että mä haluaisin vaan paikata sitä. Tiedättekö, kun te katsotte pokeja, siellä on joku daddy panemassa tai vitun pikku kimulia. Sillä on semmonen kunnon silver fox look. Vitun hyvä kroppa, ruskettunut ja siis koko paketti. Se oli just sellainen. Me käytiin illallisella ja siis tää mies, siis se oli ihan
vitun herrasmies. Ja mä vaan niinku mietin siinä istuskellassa, niin sellaan, ei vettu, näekö mä unta. Mut mun hämmennys ei päättynyt tähän. Siis sen iloisen jälkeen se ojenti mulle kirjekuoren. Ja mä olin vaan siellä, oh, more money, okei. Mä ajattelin siellä joku pari hunttia. Siellä oli 3000 euroa käteessä. Ja mä oon sillai, mä oon tehnyt 4 000 näin helposti. Sillai, mä oon tiedonnut enemmän, mitä te tienaatte kuukaudessa parissa illassa, sillai, oh. Ja siis mähän olin valehdellut mun koko elämäntarinan tälle henkilölle. Siis se ei tiennyt musta mitään, mutta mä tiesin siitä kaiken ja mä halusin, että se menee just niin, koska mä en sillai täysin kuitenkaan luottanut siihen henkilöön. Muutakin parempi aina pitää silmät selässä, kun oikeesti antaa itsestään kaikki irti. Sillä joo, mä oon tällainen, mä oon tollainen, tässä on mun YouTube-kanava, katso pari video, niin katsotaan, hautko sen jälkeen enää tavata, niinku hell no. Mä olin siis antanut ymmärtää, että mä oon sellainen köyhä opiskelijapoika Helsingistä, mulla ei ole kauheasti kavereita, my family disowns me, kukaan ei oikein musta, mutta sehän ei ole totta, koska mähän on siis Suomen sweetheart ja ainut watchable person Suomi-tubessa kaiken tämän muun valkoroskajuntin seassa. Me tavattiin pari kertaa tän sen Suomi-visitin aikana, mä oltiin siis ehditty suunnitella jo ihan kaikkea tulevaisuudelle. Siis se halusi, että mä muutan sen luokse jenkkeihin pois täältä Suomessa, koska se oletti, että mulla ei ole täällä mitään. Ja sehän kävi Jonille, koska mä olisin siis saanut jenkkien vitun kansallisuuden, mitä mä oon vikissy mun äidiltä jo parin vuoden ajan. Äiti maksa se mulle jo! Ja siis American fucking dream. Sä pääset muuttamaan joku ihan vitun kuuman miehen kanssa, joka kuolla kupsahtaa parinkymmenen vuoden päästä. Se kaikki on sun. Oh my god, siis nyt mua alkaa kaduttaa, että tästä ei tullutkaan mitään. Mä olisin voinut olla rikas parinkymmenen vuoden päästä. Mähän on siis monta kertaa miettinyt, että pitäisikö mun alkaa ajaa eteenpäin sitä, että mä muuttaisin pois Suomesta, koska mä en koe, että Suomessa on minkäännäköisiä etenemismahdollisuuksia millään vitun uralla. Esimerkiksi Jenkeissä reality TV on niin iso juttu jo siellä, että ne tyypit, ketkä siellä esiintyy, vittu tyyliin elää sillä bisneksellä, mutta Suomessa, jos sä esiinnyt reality TV:ssä, sä tienaat siitä ehkä toimeentulotuen verran, jos sitäkään. Suomessa, jos sä haluat menestyä reaalitytähtenä, niin sun palkka tulee olemaan pienempi kuin opiskelijoilla, et good fucking luck for that. Ja mut joo, takaisin tähän aiheeseen, eli sugar daddy businessen, mistä me alunperinkin keskusteltiin, niin siis kaikki soi täydellisesti ja hyvin siihen asti, kunnes tää mies oli laatinut mulle kirjallisen vitun sopimuksen siitä, mitä hän odottaa muuta sugar babynä. No mä vilkasin sitä sopimusta ja siis siis tähän se romanssi kaatui. Kaikkiahan mä en muista, mitä siinä sopimuksessa luki, mut sen mä muistan, että se oli 4-sivunen. Siis se practically halus musta sen orjan. Siis se oli, että mä otan sitä jossain kotitöissä, silloin täällä on vaikka silloin vittu siivooja. Se haluaa, että mä päivystän mun puhelimessa 24/7, että saa mun aina yhteyden. Mä en saa harrastaa irtosuhteet muiden miesten kanssa, mut se esimerkiksi sais. Ja te tiedätte mut. Te tiedätte, että mä tuun auktoriteettien kanssa kovin hyvin toimen. Ja se enkelipoika Helsingin köyhä opiskelija character, jonka mä oon hänelle luonut, naps, nanosekunneissa meni takaisin Joni Hesselgreniksi. Ja basically, mä sain vittu raivokohtauksen. Ja mä en nyt alkaa käymään teen sen enempää tätä meidän riidan ratkomista läpi, mut let's just say, että things got dirty. No joo, se romanssi ja se järjestely päättyi sit siihen. Mä en vaan osaa päättää, että kaduttaaks mua tää loppujen lopuksi, vai oiks tää vaan hyvä juttu, että näin sit tapahtui, että mä en ikinä lähtenyt sen matkaan, ja tästä ei ikinä tullut yhtään mitään. Mulla on vaan mixed feelings tästä aiheesta, sen takia mä oon myös ollut somessa nyt viime aikoina vähän hiljaisempi, koska tava on niinku a lot to process. Mut joo, tässä kaikki täältä erää. Kiitos kun katsoit videon ja until I see you guys next time. Bye!